Heippa ja tervetuloa Italiaan. Elikkäs tervetuloa Pohjois-Italiaan, tarkemmin Komojärvelle. Olisi tarkoitus viettää tässä kesäkuun alussa nyt tällainen vajaa viikko lomaillessa, mutta niin kuin näkyy, tämähän on tällaista täydellistä mäkijuoksujen treenimaastoa. Tässä Ylläksellä perusmatkalle eli 100 mailin kisaan on valmistautumassa, niin toki tarkoitus olisi hyödyntää näitä maastoja siihen, että lomailu ei pääse häiritsemään juoksuharrastusta. Tästä lähtee suoraan tommonen 1200 metrin nousukorkeuksella varustettu kukkula, jota on ainakin tarkoitus hyödyntää sitten tässä tällä viikolla harjoituksia, ja harjoitusohjelma muutenkin tarjoilee tuolla tuommoista mäkitreeniä sun muuta, niin luulen, että kyllä tää fasaanin nousu aina voittaa. No niin, huomenta. Treenipäivä numero 1 Italiassa alkavassa aamupala hommissa. Kello on 7:10. Mulla on harjoitusohjelmassa tänään tarkoitus juosta 8-16 kilometriä 4 × 20 sekuntia nopeita vetoja ja sitten easyä minuutin verran aina siinä perään. Vähän tuolla jalkojen herättelyä ja nopeutta. Mutta kun Italiassa ollaan, niin nousumetrejä on mahdollisuus napsia, niin napsitaan sitten. Löysin sen Monte Nuvolone Giro ad Anello d'Alezeno. Tommonen. Mulla on tästä pari kilsaa tuohon lähtöpaikalle ja sitten se lähtee tuosta tuonne Vuorenharjanteelle rakentelemaan. Verttinousu on, vertti on 1082 metriä ja 10,91 kilometriä, eli melkein 11. Ja sitten kun mä tästä juoksen sinne, niin se on 2 ja takaisin 2. Eli siitähän tulee 15. Niin se on just eikä melkein. Mä otan, kun musamiehiin, niin polkkakarkkeja, pari vettä. Täytyy katsoa vielä säätiedotukset. 12 aikoihin pitäisi tulla jotain ukkoshommaa tuohon noin koko iltapäiväksi, mutta nyt on tosi kauniin näköinen keli ainakin tuolla ulkona. Ihan taivas on sees niin sanotusti. Mutta katsotaan, tästä tulee jännää. No niin, nyt kello ilmoitti, että reitillä ollaan ja lähdetään tästä tänne näin. Nyt sitten Mukula kivipolkuun ja Rozzo. Täällä on joku pikku torni. Tornon Rozzo, olisiko se? Lähdetään etsimään sitä ensin, se on tuossa rinteessä. Siitä pitäisi jonkunlainen kinttupolku mennä, tai mistä minä tiedän mikä polku. Kun en nyt oikein tiedä vielä, minkä näköistä tää homma on. Sitten pitäisikö jo heti syödä. Ehkä mä en vielä syö. Jaha, se on tämä. Strada Regia. On tämmönen muinainen polku, joka yhdistää tämän Bellagio'n kylän ja Komon kaupungin tässä Komojärven niinku länsipuolella ja itäkyljellä. Niin se menee tästä meidän kämpän ohi. Niin tuo oli tuttu. Se menee niinku, ei lähde ylös, vaan yhdistää vähän niinku Madeiralla noin levadat, niin yhdistää niitä kyliä toisiinsa samoilla nousukorkeuksilla. Tästä lähtee. Mielenkiintoista. Joku täysin metsittynyttä. Et rauhassa piilossa mennä, aurinko paistaa nyt aika korkealta jo. Joka vasta aamua jo 9 kello vielä, mutta kivasti varjossa saa mennä ainakin nyt vielä. Sitten tulee näköjään vähän tasastakin.
No, se juoksee. Ei alaspäin. Tänne kuin vuoristorata. Aivan saatana hienoa. Kattokaa nyt tätä samaltakin. Toi on ollut tossa pitkä. Ei hele. Ehkä me mennään hiljaa. Ettei kukaan kuule. Se on muuten kumma juttu, että kun tekee tällaisia... Oho, mitäs tässä? Jösses. Hieno kaivo. Tää on jonkun hima. Jotain tämmöstä vanhaa raunioa. Tuolla näkyy, en tiedä huomaako tuolla. Tämmösiä aerobisia suoritteita tehdessä. Niin musiikillinen mieli on jännä. Jostain syystä yhtäkkiä alkoi itsepintaisesti soimaan päässä tietenkin toi Jo Karjalan kunnailla lehtipuu, pida-di-da-da-da, pitäis kääntyä kohta. En tiedä mistä helvetistä se tuli mieleen. Muistan Kvaröön maratonilla soi tosiaan Anna Käsi Kirkalta tosi paljon päässä. Sitten toi Karhunkierros 166 kilsainen, niin Nisa Sorajan Annan rakas raju hetki. Se oli kova. Se soi päässä. Se onkin hyvä biisi. Niin kuin on kyllä Kirkko Anna Käsi. Ja niin kuin on kyllä Karjalan kunnallakin. Mitä mä yritän huijaa itteni. Aika jyrkkää on kyllä koko ajan. Miltäs kiipeessä on. Minkä ei pitäisi tulla yllätyksenä, mutta aina se yllättää. Siinä tuli pummi heti, kun rupesin puhua tuosta musiikkiasiasta. Ollaan ohi reitiltä. Pikkusen mentiin. Muutama 10 metriä. Ei kun takaisin. No nyt nimittäin tuli varsinainen maailman ihme vasta. Tässä on noustu nyt... Mitähän mä oon noussut? 725 metriä jo, herreistä. Ei 585. Koivu. Tää on koivulla. Tullakin sen verran korkealle, että tulee koivuja. Eli mitä se tarkoittaa? En minä tiedä. Mä luultiin, että Suomi on matalalla, mutta sehän on niin ylhäällä. Ei, nyt ei aivo kyllä pelaa parempi jatkaa vaan kiipeämistä. Pääsee vähän juoksemaan. En luota kyllä siihen vielä yhtään, että nämä olisi tässä nämä nousut, mutta on päästä vaihteeksi vähän sitä jalkaa toiseen eteen. Jopa alamäkeä. Auringonvalo siivi löytyy. Tuolta tämmöistä joenpenkkaa. Ja tolleen noin. Ei varmaan ihan kauheasti enää nousumetreitä. Tuolla näkyy joku tämmönen avanne. Jospa sieltä sitten alkaa Kukkulan laki hämöttää. Yksi pariskunta tuli vastaan. Selkeästi paikallisia. Ukko oli vähän heikommassa hapessa, mutta nainen kiipesi kyllä niin ylpeällä ryhtillä. Täällä ei ole tietoakaan sit semmosesta tunkkausmentaliteetista, vaan selkä suorana ja nopeasti meni. Yritin katsoa vähän sitä tekniikkaa, mutta en mä tajunnut mitään siinä. Se on näköjään varmaan kivennyt ennenkin. Okei. Nyt ollaan ainakin jonkunlaisen nyppylän. Madonna dei Ceppi alle Zeno. Sieltä ollaan tulossa 1.30. Mä en tiedä mitä tämä tarkoittaa. Onko se niinku 1,5 tuntia kävelyä? Aivan Nuovuolo on 45, olisiko noin aikoja, 2 tuntia kävelyä, 2 tuntia 10. Me ollaan Poggetta di Lezeno, 1006 metriä. Aika on tuhertunut nyt lähöstä tunti 19. Aivan kiva. Sisältää siis
sen pari kilsaa tuohon nyppylän alkuun. Juhlistetaan sitä mässyllä. Nyt lähdetään sitten johonkin suuntaan tästä. No niin, katsotaan millaista reitti tää nyt sitten. Katsotaan palata itse asiassa aika nopeasti tonne alas. Jos se niin tekee, niin sitten vaan yli huomenna tänne vähän pidemmäksi aikaa juoksentelemaan. Tämä on jo toinen puoli Kukkulasta, joten kyllä me Kukkulan lailla sillä jotenkin ollaan. Kun maisemat tuossa mukavia, niin näet tässä. Nyt on paras pysähtyä. Siellä näkyy Alpit. Ai saatana. Aikamoista hommaa. Herranjestas sentään. Ilmeisesti jos mennään käymään tommosella niinku paikallisella nyppylällä vielä. Käydään. Tätä tulee joku Place of Religion. What is this place? Niin hienosti ikkunat. Oi mitkä maisemat. En tiedä kyllä mikä se on. Joku paimenen koti. Tämmöstä hommaa. Tämmöstä on nyt sit on. Eli nyt käydään vielä pikku nousu tulee tässä kohta. Sinne Nuovolle. Se taisi olla se nyppylä, jolle tänään mennään. Kyllä on kiva juosta. Ai että saatana. Sitten mettää tässä. Tonne Kukkulalle näköjään mennä. No niin. Siinä sitten nyt ollaan. Monte Nuvolone. 1092. Se rankinnousu olikin tossa ihan lopuksi vielä. Mitä tästä opin? Opin muun muassa, että en kattonut taas etukäteen, että mihin mä oon tulossa. Ei täältä näe perkele mitään. Tää on tämmönen Kukkula. Kärpäsi helvetisti. Vepo pois. Ja sitten kans tietenkin, kun alkaa tuolla ylös, niin alkaa näyttää Suomelta. Tuolla koivuja. Tää on niinku ois... Missähän sitä nyt ois? Vaikka Italiassa. No käydään kattoo täällä vähän monesti. Olisiko täällä kuitenkin jotain pikku nyt ulkonäköä? Onhan täällä. Okei, tässä on maisemapaikka. Hohoi. Hieno kalliosiirrystus, tai mikäli onkaan. Eli ihan niinku Suomessa on. Okei, nyt alkaa alaslasku. On kyllä hienot maisemat. Tuolla on vähän niinku Kolin maisema, tuossa joku ikimänty. Niinku Kallen Kallelan maalauksessa. Tuolta varmaankin lähetti suurin piirtein. Ja jotain noita välikköjä ylös. Ja vai ehkä jopa tätä. Ja tuolta ollaan nyt tulossa. On tulossa pitkä ja jyrkkä lasku. Nyt saa sitten etureidet kyytiin. Mulla on ihan pari prossaa enää tuossa GoProssa. Niin koitetaan kuvata tästä jotain. Ja niinhän siinä kävi, että akku loppui siihen. Ja mitä alamäki kuvaa ei tullutkaan kuvattua. Tässä on ensimmäisen lenkin hommat paketissa. Seuraavassa jaksossa ollaan vähäsen merillä ja sitten muun muassa tässä jo vähän sneak peekia seuraavasta lenkistä, jossa mennään vielä korkeammalle ja vielä pidemmälle. Ei muuta kuin vaan stay tuned. Kyllä se täältä jostain kohtaa editointipöydältä internettiin singahtaa. Ei muuta kuin keep peace.